Ja no niin, morjens kaikille, se on Kaija Susi täällä ja tänään me pelataan Brawl Starsia ja kaikkea kivaa. Ja minä pelaan yksin peliä ja kaikkea tämmöstä. Muistakaa pistää liket nyt pystyyn, jos haluatte. Me pelataan parit matsit ja katsotaan. No niin, tuolla menee vihu. El Primo menee tossa. No niin, El Primo, tule tänne. Oi, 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 oi. Oi, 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 minä kuolin hänelle. Ei se haittaa. Ei se haittaa mitään, ei se mitään. Mä voisin myös pelaa joskus Siltikalopsia, jos te haluatte. Voitte ehdottaa siellä alhaalla kommentteissa, niin jos te haluatte, että mä vaikka pelaan sitä. Ja niin, joo. Mitä pidätte tosta mun introsta? Eikö se ookin siisti toi mun intro? Vitsi. Jonne. Jonne tyyppi. Ihan Jonne. Joo, vikat shotit. Kiitos, Koltti. Tässä näin laitetaan mun lemmikki. No niin, Koltti. No niin, Indiani tulee. Joo. Pakko mennä jonnekin hiilaa. Shelly. Täällä äijällä ei oo yhtään näitä supervoimajuttuja. Hei! Jes, voitettiin toinen matsi. Aika siistiä. Ja ollaan level 3. Jos. Avataan tämä, katsotaan mitä me saadaan täältä. Oi oi, me saadaan Poko. Saatiin Poko sieltä. Nice. No, onhan toi Poko ihan siisti. Mennään kokeilemaan yksi peli Pokolla. Katsotaan miten tämä Poko toimii. Ja siis mulla on mun padilla tota Poko ja El Primo ja kaikki nää hyvät. Ja mulla on vasta joku 260 tai 70 pistettä. Tai niitä pokaleita. Tuo on vähän huono. Tai tee paljon damagea tai no niitä. Ammu vaan, Koltti. Kiitti, Koltti. Ollaanko ystäviä, hä? Hyh. Mulla on 3 supervoimaa. Kiitos, Indiani. Indiani, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Joo, haetas tästä tämä tuolla. Älä lähde pulpinnekaan. Ei! Minä en anna sulle
lähteä minnekään karkuun. Tuu Bull tänne. Tule Bull tänne. Bullikko. Bullikko et hiilaa. Bullikko tänne. Tää on 1v1 sitä bombi äijää vastaan. Sillä on vasta 1 piste. Se on supervoimat. Jee! Toinen peli perään voitettiin. Pokolla vielä. Olet ykkönen. Poko. Jee! Poko poko. Mutta eiköhän tää video ollut tässä. Ja aloitan tosta tämä boksi vielä ja... Joo. Okei, kiitti kun katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavan videon parissa. Kommentoikaa, haluatteko mitä Citytica-lopsia tai ihan sama mitä muuta pelejä. Pistäkää like pystyy, tilakaa kanavaa. Se olisi moikka!